No niin, nyt olisi esittelyssä Avonin kuvastokampanja numero 10. Ja tämä on voimassa 29.7. saakka. Ja jos sopii, mä vilmaan taas näin, että mua ei näy. Ja mä aloitankin nyt täältä takasivulta. Täällä on nämä Avonin GL Finish -kynsilakat. Ja mulla on itsellä nyt tätä valkoista, eli tuo Iceberg White, ihan tuo eka väri tuolla. Ja oon tykännyt, tää on nyt ollut useita päiviä jo ja ei ole tapahtunut mitään. Ja yhdellä kerroksella tuli jo sellainen melkein peittävä pinta, mutta mä laitoin 2, niin sai ihan tällaisen kuultavan pinnan siihen. Ja sitten jos aloitetaan täältä ihan alusta, eli kansi on tämän näköinen. Ja täällä on vartavaahto, keelivaahto. Ja täällä on nyt taas tällainen uusi tuoksu, Perceive Oasis, ja se on kukkaismystiseen kategoriaan kuuluva. Ja tuoksuja on orvokinlehdet, pioni ja puuvillamyski. Ja täällä on samaan sarjaan lisää hajuvesiä. Ja sitten löytyy suihkukeeliä alle 2 €. Ja tästä mä tilasin tämän mustan repun, mutta se jäi nyt vielä jälkitoimitukseen, että saa nähdä sitten, koska se tulee. Ja mä otin sen ihan pojalle koulurepuksi, siinä on pehmustetut nuo olkahihnatkin, niin se on varmaan sitten ihan sopiva myös koulurepuksi. Ja tästä mä tilasin tämän Tomorrow-tuoksun, se on yksi mun kautta aikojen suosikki Avonilla. Ja tää on vadelma, Sant Paulia ja meripihka tuoksuja tässä. Sitten on ripsareita. Ja rajauskyniä 2 €9. Nää on hyviä nää, mitä saa vaan kiertää, ei tarvitse terotella. Ja sitten jalkavoiteita ja hoitoja 2 kappaletta 8 €. Ja tää on kans yksi mun suosikki, varsinkin tää jalkavoide. Mä oon sitä nyt taas kesällä käyttänyt enemmän, kun on ollut jalat esillä enemmän, niin tuota voin suositella kyllä jalkavoiteeksi kuin myöskin käsivoiteeksi. Ja aurinkovoiteita löytyy sitten 21 sivulta. Täällä on myös tuo lasten suojakerroin 50. Ja hajuvesiä nyt 16 € saa 2 kappaletta. Ja miesten juttuja. Hajuvesiä löytyy kaikenlaisia. Tuo oli ihana kesätuoksu tuo. Näyttää heti kesän väreiltä ja nimikin on Sunshine. Niin. Ja tää on mun yksi suosikki kans, tää vihreä. Siinä on raikas sitruuna, kielo ja sametti kukka, vaikka musta aina tuntuu, että se tuoksuu omenalle, mutta eipä sitä ainakaan tuossa lue. Ja miesten hajuvesiä ja täällä on naisten. Täällä on tää Avon Lak-tuoksu, ihana, ja sitten mulla on tuo, mistä mä oon nyt tykännyt kesällä. Ja sitten on näitä Laks meikkejä, mitkä on sitten tosi ylellisiä ja hyviä. Ja täältä, jos ei muuta ota, niin tilatkaa ainakin tää Skunkkisivellin. Se tilausnumero on 23200, 5 € ja ihan loistava sivellin ja sopii monenlaiseen käyttöön sitten. Poskipunista on tullut täällä 2 uutta sävyä. Ja myöskin täällä on 2 uutta kesäsävyä. Ja täältä sivulta, tää on sivu 52, niin täältä mun piti erityisesti näyttää tää vedenkestävä luomivärin pohjusto ja mikä pitäisi kaikilla olla. Että jos ette muuta tilaa, niin tilatkaa nyt tämä,
ja tämä on nyt alle 5 €, kun se yleensä normaali hinta on 9,5 €, eli todella hyvä tarjous. Ja mä taisin ostaa niitä 2 taas. Mun tilaus ei ole vielä tullut, mutta tulossa on. Ja huulten rajauskynä. Ja huulipunia. Ja tää on kans hyvä, tällainen hoitava, sävyttävä huulivoide. Ja vaikka mä menen näin nopsaan, niin te voitte laittaa paussille ja katsoa, että mitäs tuossa lukikaan, niin ehditte sitten paremmin katsoa. Täällä on tää nuorisosarja, sivulta 62 löytyy. Ja rintasyöpäkampanjalle on tullut uusi kaulakoru, tällainen sydän, missä on sitten liitettynä tuo rintasyöpäkampanjan logo. Niin tuollainen kaunis kaulakoru tullut. Ja täällä on nämä viimeistä kertaa kuvastossa olevat. Täältä suosittelisin tätä huulivoidetta, mikä on nyt 245. Ja se on sellainen, mistä tulee vähän sitten sävyä ja sitten hoitavuutta. Ja se on helppo laittaa huulille myöskin ilman peiliä, että siitä tulee sitten sellainen kevyt sävy vaan. Ja lisää aurinkovoiteita. Täällä on myöskin anti-aging kasvovoide, vedenkestävä ja vielä suojakerroin 50. Tuollakin on 50 ja tuolla on lapsille taas 50. Ja nämä on kyllä ihan loistavia kesäksi. Sitten on näitä kasvovoiteita. Mulla on itsellä tästä tuo Light Nourishment ja siitä on sitten Rich Nourishment myöskin saatavilla, jos tarvii enemmän kosteutusta. Mutta tää on ihan päivä- tai yökäyttöön, että ihan molempiin sopii. Ja täällä taas tämä ikisuosikki PP-voide. Mulla on se nyt ollut taas kovas käytös näin kesällä. Täällä on sävyttävä päivävoide, jos sellaista etsiä. Siinä on myöskin suojakerroin 20. Käsivoiteita löytyy sieltä. Ja täällä on se mun suosikki, mikä mulla näkyi tuossa edellisessä ihohoitovideossakin. Eli täältä löytyy sivulta 98. Niin täällä on tää vitostuote, syvä puhdistava kuorinta. Sitä mä käytän niin kuin muutaman kerran viikossa. Ja oon tykännyt tosi paljon. Se on nyt alle 7 €. Ja tästä mä tilasin tuon vihreän rannekorun. Se on tuo Jade. Ja mietin tuon kultaisen ja vihreän välillä. Mä olisin tykännyt tuosta vihreästä, että siinä olisi kultainen tuo remmi. Mutta siinä nyt on hopea, että saa nähdä sitten, tuleeko käyttöön. Ja ihania koruja lisää. Ja aurinkolasit on sivulla 109. Sitten on taas näitä tuotesettiä täällä. 112-113 sivulla. Ja tästä mä otin tuon hiusnaamion, tuo tuoksu oli niin ihana. Ja nää on tätä Avon Natural-sarjaa, mikä on aika sellainen kevyt, että mä käytän tuota varmasti ihan niin kuin hoitoaineen tapaa, vaikka se onkin naamio, mutta käytän ihan tosiaan hoitoaineena. Ja karvanpoistotuotteita löytyy 119 sivulta. Ja täällä on lasten ja sitten nämä baby-tuotteet 125 sivulta löytyy. Ja kylpyvaahtoa. Tässä on aivan ihana tämä mangotuoksu. Ja sitten vartalon kuorinnat on täällä
375. Ja tässä oli ihana tuoksu. Tämä on Andalusian Bliss. Tämä on nyt uutuustuoksu. Ja tässä on granaattiomena ja makea manteli sitten tuoksuna. Ja täältä huomaakin, että hintaeroa ei ole paljon, vaikka ottaa puolet isomman tuon suihkukeelin, niin kannattaa ottaa isompi. Ja täällä on tosiaan näitä suihkukeeliä, vaikka mitä ihania tuoksuja. Täällä on sitten muutama näitä voidemaisiakin. Täällä on nämä kolme taitaa olla. Ja täällä olikin näin päin. Sitten täällä on vartalosuihkeita ja sitten näitä intiimipesunesteitä, mitkä on nyt alle 3 €. Ja nämä on sivulla 137, jos haluaa vaikka nettikuvastosta katsoa sitten tarkemmin. Ja miesten ja lasten tuotteet. Näistä meillä on tykätty paljon, näissä on ihanat tuoksut ja hyvä vaahtoutuvuus. Ja sitten on tällainen 5 tuotteen lomasetti. Ja siellä on suihkukeeliä, deodoranttia, vartalosuihke, jalkavoide ja sitten vielä suihkukeeli. Ja nämä kaikki tuotteet nyt alle 13 €. Ja siinä on sitten kyllä monenlaista. Hiusvärit löytyy täältä. Ja shampoota. Nämä on 400 millin pulloja ja alle 4 € maksaa. Ja täällä on taas tämä mun suosikkiöljy hiuksiin. Tuossa näkyykin ennen ja jälkeen, että se kyllä hoitaa tuota pörröisyyttä ja tekee tuollaiset sileät hiukset. Ja ihan päänahan lähelle sitä ei kannata, että pääasia siihen osaan, mikä jää niin kuin ponihännästä ulkopuolelle, niin siihen voi tuota levittää, niin ei tuo ainakaan sitten sellaista öljystä tunnetta. Sitten täällä on aivan ihana uutuus, tämä Tangle Teaseri. Ja tämä on melkein 18 €. Ja ensi kuvastossa se taisi olla muutaman euron edullisempi, mutta tämä on nyt taas tällainen tuote, mikä varmasti myydään tässä nyt aika pian loppuun. Että, melkein suosittelisin tässä kampanjassa tilaamaan, jos sen itselleen haluaa, että saisi sitten varmemmin sen itselleen, jos sen haluaa. Ja tämä on tosiaan, mulla on itsellä näitä Tangle Teasereitä. Tämä on tällainen patentoitu harja, mitä nyt Avoni on saanut sitten näköjään omilla väreillään, eli pinkkimustana. Ja sitä voi käyttää myöskin märille hiuksille, mitä ei yleensä suositella harjattavan märkiä hiuksia. Mutta tämä sopii niille ja sitten myöskin tietysti lapsille ja hiuslisäkkeille sopii, että on hellävarainen. Ja täältä mä tilasinkin itselle näitä. Mä otin tuon ja taisin ottaa sampoon ja mulla oli varastoskin jo näitä, mutta mä oon näistä ihan tykännyt, että on nyt jo käytössä. Ja sama sarja on sitten tuo jätettävä hiusbalsami. Ja deodorantit on täällä nyt huikean hintaan alle 2 € kappale. Ja täällä takana oli tosiaan nämä keelikynsilakat. Ja näitä voi tosiaan käyttää ilman alus- ja päällyslakkaa. Mä melkein kuitenkin aina ne laitan. Mä en tiedä, mä oon jotenkin vaan tottunut ne aina laittamaan, että ei siitä nyt ainakaan haittaakaan ole, jos ne haluaa laittaa. Mutta periaatteessa ei tarvitsisi laittaa mitään. Ja tuo tosiaan valkoinen on nyt kynsillä. Sitten mulla on tuo Sherlo itsellä ja nyt mä laitan tilaukseen muistaakseni tuon Dazzle Pinkin. Ja sitten myöskin tää Fabulous on ihana tällainen punainen, mulla on sekin jo itsellä.
Että näistä kyllä tykkään tosi paljon ja voin suositella. Ja täällä Viipalla sivulla on sitten silmämeikin poistoaineita ja meikin poistoainetta vielä. Alle 4 euroa nyt hinta. Ja siinä kaikki. Jos näitä haluaa itselleen tilata, niin kuka tahansa voi mennä Avonin nettikaupasta näitä katselemaan. Ja sinne pääsee sitten salasanoilla ja tilaajatunnuksilla, joita saa multa. Ja mulle voi laittaa sähköpostia, että haluaisin tilata Avonilta, kuinka se onnistuu. Ja mä sitten vastaan sulle sähköpostilla. Ja mä jätän tuohon alle vielä linkin mun blogiin, sieltä saa lisätietoja myöskin. Ja kiitos kun katsoitte videon ja hauskoja tilailuhetkiä ja heippa!